Vanhoissa kanavissa, piilossa kulkevissa putkistoissa, voi tapahtua jotain sellaista, mitä ei pitäisi tapahtua. Vuosikymmenien käytössä kaikki putket syöpyvät, ruostuvat, umpeutuvat ja haurastuvat, kunnes ne jossakin vaiheessa alkavat vuotaa. – 1960-70-luvun kerrostalorakentamisen huippukausina valmistuu noin 600 000 kerrostaloasuntoa. Näiden asuntojen vesi- ja viemäriputkisto on 50-60 vuotta vanhaa. Vesi- ja viemäriputkien pitäisi periaatteessa palvella asukkaita puoli vuosisataa. Kiinteistöliiton selvitysten ja arvion mukaan seuraavien 10 vuoden aikana lähes 500 000 rivitalo-kerrostalo-osakehuoneistoa on putkiremontin kohteena. Niissä asuu noin 1 miljoona suomalaista, eli joka 6. suomalainen kohtaa putkiremontin, halusi tai ei. Isännöintiliiton teettämän putkiremonttitutkimuksen tulokset paljastavat, että putkiremonttiin ryhdytään usein vasta silloin, kun on aivan pakko. Aloitusajankohdan venyttäminen kostautuu yleensä laajoina kosteus- ja homevaurioina. Tässä kohteessa linjasaneeraus päätettiin toteuttaa, koska putket olivat alkuperäisiä vuodelta 1956 ja siellä oli jonkun verran ollut jo tukoksia kautta putkirikkoja. Yhtiökokouksessa sitten, kun hallitus oli ensin asiaa pohjustanut ja tutkinut ja kuvauttanut putkistot ja tehtiin päätös, että tehdään linjasaneeraus. Taloyhtiön putkiremontti alkaa nykytilan ja korjaustarpeen kartoituksella. Minkälainen ja minkä laajuinen ongelma on kysymyksessä? Onko ratkaisu pienempialainen putkiremontti vai laaja-alainen linjasaneeraus, jolloin tarkoituksena on uusia käyttövesi-, lämmitysvesi- ja viemäriputkien lisäksi märkätilojen vesieristykset, laatoitukset ja vesikalusteet. Haitallisista materiaaleista, kuten asbestista, tehdään selvitys, joka liitetään raporttiin. Linjasaneerauksen alussa yleensä on järkevää tehdä hankesuunnitelma, jossa kohde tutkitaan ja selvitetään eri vaihtoehdot eri ratkaisuista, jonka perusteella sitten taloyhtiö päättää, valitsee oikean vaihtoehdon kustannukset huomioon ottaen. Kiinteistöliiton korjausbarometri muutaman vuoden takaa kertoo, että käyttövesiputkien remontointitoteutuksissa 40% uusimisesta tapahtui vanhojen putkien tilalle. 45% uusimisesta tehtiin uuteen kohtaan ja 8% tehtiin pinnoitusmenetelmällä. Eri menetelmillä on etunsa ja haittansa, jotka tulee ottaa huomioon hankesuunnittelua tehtäessä. Sen jälkeen alkaa sitten suunnittelu, kun taloyhtiö on hyväksynyt, valinnut vaihtoehdoista itselleen järkevän toteutusta. Suunnitteluvaiheen jälkeen tarjouspyyntöasiakirjat lähetetään urakoitsijoille. Taloyhtiö valitsee rakennuttajan hankesuunnittelijan pyytämien tarjousten pohjalta. Tähän on liittynyt LV- ja sähköpiirustussuunnitelmat ja arkkitehdin pohjapiirustukset. Linjasaneeraus kilpailutettiin ja siellä oli 3 samalla hintatasolla olevaa urakoitsijaa ja selvitettiin urakoitsijoiden referenssejä. Ja päädyttiin sitten Laxal Oy:hyn, koska
tuli pelkästään positiivista palautetta edellisistä kohteista, ja koska heillä referenssit olivat hyviä. Laksalo Oyn tarkoituksena on tehdä laadukasta ja hyvää työtä, joka kestää kymmeniä vuosia ja johtuu siitä, että meillä on pysyvät tiimityöskentely, eli tunnetaan kaikki aliurakoitsijat ja niiden toimintatavat ja voidaan yhteisesti tehdä sitä työtä pysymällä aikataulussa ja nimenomaan laadullisesti pystytään tekemään työtä hyvin. Oletko Antti huomannut semmoisen asian, että siinä P-porrashuoneessa Linjasaneeraus on useimmiten mittava hanke, joka vaatii myös ammattitaitoista ei koordinointia. voi tuoda sitä kautta. Siinä täytyy tehdä vähän erilainen reittisuunnitelma. Siihen on syytä palkata erillinen projektin valvoja, joka hallinnoi hanketta ja on tilaajan ammattitaitoisena apuna projektin alusta loppuun saakka. Sen lisäksi sitten vielä putki-ilmanvaihto sähkötöiden osalta pitää olla yleensä joku ulkopuolinen valvoja. Linjasaneerauskohteessa, kun vanhasta rakennuksesta on kysymys, niin purkutöiden jälkeen ilmenee monta kertaa sellaisia asioita, että pitää mahdollisesti suunnitelmaa jossain muodossa jopa muuttaa tai tehdä hiukan toisin tai muuta vastaavaa. Että se on myöskin sitten työnaikaisen valvojan tehtävä tuoda ne esille tilaajalle, mitkä niin kuin mahdolliset epäkohdat tai jopa niin, että voitaisiin tehdä joku suunniteltu työ toisella tapaa niin, että sitten tulee jopa edullisempi. Tervetuloa taloyhtiön linjasaneerauksen infotilaisuuteen. Olette valinnut Laksalo Oyn urakoitsijaksi. Ennen töiden aloittamista urakoitsijan edustaja esittelee taloyhtiön kokouksessa linjasaneerauksen työvaiheita ja aikatauluja asukkaille. Huoneistojen osalta työt etenee linjoittain, eli kerralla on yhden linjan huoneistot työalla. Ja työt huoneistossa kestää noin 2 kuukautta. Linjoja on yhtä aikaa 3 työn alla. Koko talo ei ole siis ilman vettä ja viemäriä koko urakka-aikaa. Joo, mulla oli ajatus asua siinä asunnossa sen remontin aikana, että miten nämä vessassa käännyttäisi suihkut ynnä muut sitten toimii. Suihkutilat on järjestetty taloyhtiön saunaosastolle. Siellä löytyy myös vessa ja lisäksi on toinen vessa talon toisessa päässä ulkovälinevarastossa. Entäs toi pöly, että pitääkö mun itse suojata mun huonekalut tai teettekö te sen vai? Me hoidetaan suojaaminen. Pöly ei juurikaan leviä huoneistoon, mutta meiltä on saatavilla suojamuovia. Me tullaan jakamaan teille huoneistokortti, jos on Täytetystä huoneistokortista ilmenee seinä- ja lattiamateriaalit, asennettavat kalusteet ja mahdolliset lisätyöt. Sitten lisäksi kysytään, että asuutteko te vai ette asu. Taloyhtiön tiloihin on rakennettu mallikylpyhuone, jossa on esillä eri kalustamisvaihtoehtoja. Jokainen asukas voi haluamanaan aikana käydä katsomassa, minkälaisista vaihtoehdoista voidaan valita. Joo, se on ihan hyvä. Onko sulla kynä? Merkkas. Huoneistokorttiin merkitään kaikki halutut vaihtoehdot tai säilytettävät kalusteet. Kaikilla kavereilla on tätä nykyään. Se on jotenkin niinku muotia. Mietitään vielä tätä. Joo. Täällä ei ole yleensä ollut kukaan paikalla, saa nähdä, mahtaa sitten olla. Noin kuukausi ennen varsinaista työn aloitusta käydään vielä kaikki huoneistot läpi, eli tehdään niin sanottu huoneistokierros, jolloin huoneiston haltijan kanssa käydään läpi vaadittavat toimenpiteet. 20. kesäkuuta aloitetaan ja ensimmäisenä päivänä suojataan eteisen lattia. Olohuoneeseen tulee korvausilmaventtiili tänne ikkunakarmin yläosaan. Patteeriventtiili vaihdetaan. ATK-piste tonne nurkkaan. Ja antennipiste tulee tuohon vanhan paikalle uusi. Sitten on keittiö. Keittiössä vaihdetaan viemärit ja vesiputket. Hana vaihdetaan uudeksi.
Ja allaskaappiin tulee astiapesukone ja pistorasia. Teillä onkin pyykinpesukone, sitä voi käyttää ihan yhtä hyvin siihen. Me kyllä ajateltiin, että jos olisi mahdollista, niin se siirtäisi tuonne kylpyhuoneeseen. Joo, se mahtuu sinne varsin hyvin. Kyllä. Alakaapit täytyy tyhjentää Joo. silloin 20. kesäkuuta mennessä. Kurkataan kylpyhuoneen puolelle. Tämä järjestys on sama oikeastaan kuin nyt, että tuossa on vessanpytty, lavuaari ja suihku tässä. Ja tuo lavuaari asennetaan niin korkealle, että sinne mahtuu alle pyykinpesukone. Laatat puretaan seinästä ja lattiasta, vesijäristeet uusitaan, viemäriputket ja vesiputket uusitaan. Ja uudet varusteet tulee teidän valintaan. Putkistosaneerauksen yhteydessä on järkevää uusia myös talon sähkö- ja tietoliikennejohdotukset sekä myös ilmanvaihtoa, koska kuilurakenteet avataan joka tapauksessa. Laatat on valittu vaakasuuntaa seinälaatta, saumalaasti lattia 4-4, seinä 3-9. Sitten on peilikaappi, pyyhekoukku. Nämä onkin kaikki ne, mitkä kuuluu siihen perustasoon. Eikä ole lisätöitä. Ei nyt ole. Niin, tää on selvä. Joo, no niin, näkemiin. Kiitos. Rakentaminen tehdään pystylinjoittain, vaiheittain, porraskäytävä kerrallaan, alhaalta ylös. Kuitenkin päällekkäiset asunnot yhdellä kertaa. Näin tehtynä minimoidaan asukkaalle aiheutuva haitta. Yhden asunnon korjaustyö kestää noin 10 viikkoa. Porraskäytävät, lattiat suojataan sekä huoneistojen asuintilat suojataan pölyltä. Korjauksista aiheutuvat meluhaitat ynnä muu liikkuminen tapahtuu työaikana arkisin kello 7 ja 16 välillä. Meillä on tällä hetkellä C-portaan Esmälen linja valmistunut. Keskimmäisessä on vesikaluste asennukset käynnissä. Ja tämä C-portaan 3. linja, siellä on laatutustyöt käynnissä. Sähkötyöt, ilmastoinnit, huoneistokohtaisten mittaristojen asennus ja testaus ovat nekin osa nykyaikaista linjasaneerausta. Ja kun kaikki kalusteet on saatu asennettua ja loputkin viimeistelytyöt on saatu suoritettua, on jäljellä vielä loppusiivous ja tarkastus. Huoneistokohtaisista työaikatauluista tiedotetaan asukkaita hyvissä ajoin, samoin kuin takaisinmuuttopäivästä. Kun kaikki on saatu valmiiksi, taloyhtiön valvoja suorittaa urakoitsijan kanssa vielä viimeistelytarkastuksen. Valmiiseen huoneistoon jätetään vielä ohjeet ja kaavake, johon voidaan merkitä mahdolliset huomautukset tai puutteet, jos niitä sattuu ilmenemään. Tämä asunto oli ok. Nyt asukkaat ovat valmiit muuttamaan uusiin tiloihin.
yhdenvertaisuuskysely. Hei Janne, kato. Tämän taloyhtiön osalta pysyttiin hyvin aikataulussa ja kustannusarvio piti ja osakkaat ovat olleet palautteen perusteella tyytyväisiä lopputulokseen. Hienoa tulla takaisin kotiin. Me ollaan Jannen kanssa tosi iloisia tästä lopputuloksesta. Ja siis joka aamu, kun mä menen tuonne kylpyhuoneeseen, niin sit mä oon tosi yllättynyt, että kuinka avara ja valoisa se on verrattuna siihen, mitä se oli. Että noitten pistorasietten ja ATK-laitteiden kanssa me haluttiin vähän muutoksia ja ne toteutui ihan sillä halutulla tavalla. Et kyllä me saatiin kaikki, mitä me loppujen lopuksi tilattiin. No, paitsi että se Jannen pyyhekoukku, niin se sitten jäi tilaamatta, mutta loppujen lopuksi sekin sitten saatiin tänne seuraavana päivänä. Ja monesti nämä kiitokset on ollut, jotka ihmiset antaa, niin on ollut mieltä lämmittäviä.